mulla oli koko ajan semmoinen olo, että sä tuit mua siinä, miten mä asiat näin, miten mä halusin omaa rooliani tehdä Accenturen sisällä ja minkä tyyppisiä ratkaisuja tehtiin markkinoinnin osalta. Ja se on ihan valtavan hienoa. Se olit sinä, joka veit tuota asiaa eteenpäin. Se pääsi urallasi eteenpäin ihan omilla ansioilla. En mä koe, että mä itse siellä olisin millään lailla ollut siihen vaikuttamassa, että itse sä sen teit. Ja jos mietitään Surface the Women-kampanjaa ja mitä sen kautta on haluttu vahvasti viestiä, niin on tietyllä tavalla se niin kuin monimuotoisuuden merkitys ja miten tärkeää se on, että sitä monimuotoisuutta löytyy tiimeistä ja ne roolithan on ihan valtavan erilaisia. Eli se, että se tavallaan naisena teknologia-alalla niin ei tarkoita välttämättä, että pitää tehdä yhtä tietyn tyyppistä roolia tai että se urapolku on tietynlainen, vaan se rikkaus, mikä me saadaan sillä, että meillä on monimuotoisia tiimejä ja meillä on naisia ja miehiä, toki Surface the Womenissähän me otetaan se naisnäkökulma, niin meillä on vielä paljon tehtävää. Sen lisäksi, että toimit roolimallina, niin sä myös autat muita. Esimerkiksi Women in Tech-verkoston kautta, missä nostetaan esille naisia teknologia-alalla. Tämä rohkeus on nyt tosi tärkeä munkin mielestä, että pitää kannustaa pelko pois ja rohkeutta kehiin nuorille, koska ei kannata liian pitkäksi aikaa jäädä miettimään, että olisiko tämä polku mulle sopiva vai ei. Mutta että jos ensimmäinen innostus jo osoittaa sen, että tämä tuntuu mielenkiintoiselta, niin ei muuta kuin kokeilemaan. Visionaaripuoli, mikä sinussa on ollut, niin on ollut semmoinen, kun on vuodet mennyt ja nähnyt, miten se on mennyt, ja huomannut tosiaan, että hei, että se mitä sä silloin sanoit hyvin pitkälle pitää paikkansa, niin on ollut ehkä suurin syy siihen, minkä takia on halunnut jäädä tälle alalle ja nähdä, mihin tämä menee. Teknologia-ala tulee olemaan tulevaisuudessa myöskin mielenkiintoinen ja tarjoaa paljon mahdollisuuksia kaikille. Ja uskon myöskin, että naisten rooli tulee vahvasti kasvamaan, koska kyse loppupelissä on vain siitä, että kuka osaa asioita, kuka on omistautunut asialle ja miten niitä tehdään.